täällä ollaan mestoilla. Tähän meni taas vitsikkäästi, kun tuossa Dallasissa kolettiin pakkailemaan tavaroita. Ville jo aikaa sitten sanoi, että riittää, että tää on niinku yksi toi laukku matkatavaroille. Sitten mä meinasin, että no saapa nähdä miten käy. Niin lopputulos oli se, että lähdettiin 2 matkalaukulla. Me jouduttiin maksaa $330 siitä niistä ylipainoisista laukuista. Yksi oli oikein helvetisti ylipainoinen. Kyllä. Mun piti maksaa sitten vielä, oliko se $90 tästä mun ylimääräisestä kassista. Niin... Siis nää maksoi meidän laukut maksoi $400 ja lennot maksoi $690. Tää oli niinku vittu tää Dallas Vegasin lennot oli kalliimmat kuin Helsingistä Dallas. Tää oli kallisti, mutta mä en tiedä mitä puolella täällä. ei se auta. Vegas. Kyllä, tää on tämmöstä. Tässä on mei. Perinteinen house tour. Katsotaan vähän mitä täällä näyttää. Täältä löytyy pesut, sydämit ja siinä on näköjään tommonen kiva allas ja viimeisen päälle iso makkari. Queen size bed. Tää on muuten hyvä tää sänky. Sitten on vähän olkkaria ja näkymät on tämmöset. Jepulis jee, täällä ollaan, nyt saavuttiin tähän Powerhouse Gymin pihaan ja lähdetään vetää ensimmäistä treeniä täällä. Tänne salille meillä oli vähän pitempi matka. Meillä on tuossa meidän lähellä, missä me asustellaan, niin on myöskin tosi hyviä saleja, mutta haluttiin nyt, että tullaan täällä käymään ihan ensiksi. Elämme sunnuntai-päivää 5. päivä lokakuuta ja täytyy sanoa, että nyt tää päivä on ollut vaikea. Tai sanotaanko, että ei vaikea, toisaalta todella helppo, mutta semmonen tunnemyllerrys omien ajatusten kanssa. Tietyllä tapaa semmonen epävarmuus, koska kaikki on kuitenkin uutta. Siinä mielessä, että näin on ihan mitkään pienet kisat, mihin mennä. Ja en mä edes oikeastaan tiedä, että miksi tavallaan on tämmöisiä fiiliksiä. Ehkä se, että kun on niin tietyllä tapaa kuitenkin kovat paineet ja odotukset, niin se, että kun on kuitenkin niin iso kisa tulossa, niin ne omat en mä edes tiedä, tää on ehkä vaan se, että tavallaan kaikki on tosi hyvin, mutta on niin tietyllä tapaa herkillä kaiken kaikkiaan. Et myöskin varmaan sekin, että tähän hetkeen niin tätä me ollaan haluttu ja odotettu. Mikä matka on ollut kulkea tähän päivään asti, mitä vastoinkäymisiä on tullut, mitä kaikki on tapahtunut matkan aikana, hyvää, huonoa, ihan se kaikki, niin sitten semmoinen oikeasti ymmärrys siitä, että ei Juman kautta, että tässä ollaan nyt. Ja se, että ehkä myöskin se, että luo semmoista uskoa siihen omaan tekemiseen tai siihen, että vaikka on tullut kuraniskaa ja arvosteluja ja kaikkea semmoista, niin tavallaan, että kaikesta siitä huolimatta on vaan jaksanut painaa ja uskonut siihen tekemiseen, periksi antamattomuus, kaikki se, niin nyt se konkretisoituu, että kaiken sen kaiken
mahdollisen jälkeen me ollaan tässä ja menossa sinne, minne me ollaan niinku haluttu mennä, mikä on meidän tavoite. Et se on varmaan se pointti niinku tässä tämä, että miksi niinku herkistää, niin kokonaisuudessaan tämä matka tähän päivään asti. Ja se, että olisinko voinut uskoa monien epäonnistumisen jälkeen, että niin saa olla tässä, niin en olisi uskonut. Mutta tässä ollaan. Että toisaalta nämä on varmaan semmoisia helpotuksen ja onnen kyyneleitä. Mutta sitten totta kai siinä on samassa vähän semmoista niin kuin jännitystä ja kaikki on vähän uutta. Tietyllä tapaa niin isot kisat tulossa. Et mä veikkaan sitä, että tavallaan tämä mun heittomerkissä vaikea päivä on vaan sitä niin kuin tunteen purkautumista kaikesta tästä. Ja nimenomaan nyt kun ollaan täällä Vegasissa, niin tää vielä niin kuin konkretisoituu. Et ei mulla vaikka tuolla niin kuin Dallasissa ennen lähtöä, niin mä en niin kuin ehkä ymmärtänyt sitä vielä. Totta kai ymmärsin, mutta tavallaan nyt se niin kuin konkretisoituu, kun täällä ollaan. Näkee noita toisia kilpailijoita ja näin poispäin, niin se on varmaan se, mikä sitten herkistää. Että olisitko uskonut, että me ollaan tässä nyt, tässä hetkessä. Että kaikki se matka, mikä mulla on kuljettu, ja ne niin vastoinkäymiset pettymykset, ja se vaikka mulla on jäänyt niin mielessä Tampan kisan jälkeinen fiilis, tuli niin vitun epäonnistunut olo, niin kaiken sen jälkeen. Niin. Miksi se jälkeen? No se kun sanoit mulle tyhmästi. Niin, mutta siis niinku tavallaan, joo, mutta se eikö siis ihan, siis mutta semmonen niinku pettymyksen tunne ylipäätänsä. Että vaikka meillä oli silloin jo voitto, niinku se, mutta ei tavallaan se ei merkannut siinä, vaan se mun tunne, niin tavallaan se, että on tullut niin paljon kaikkia pettymyksiä kuitenkin matkaan, mitkä on ehkä niinku tavallaan niinku sillä lakasupan niinku alle ja vaan niinku periaatteessa tehnyt ja mennyt ja painanut. Niin tavallaan ehkä nyt sen näkee sen matkan, kun katsoo, niin ihan eri tavalla. Ja pystyy ehkä ymmärtämään myös sen niin tietyllä tapaa oman sinnikkyyden. Mä itse katsoin sen matkan, mä näen sen niin pitkälle kuin, viime vuoteen. Viime vuoteen, kun me tultiin Arizonasta Suomeen, joskus syyskuuta jotakin oli. Fakta. Niin, no ne olisi niin. Vaikka kooketta. No kun mä en haluaisi siihen lähteä. Se on sama, kun me puhutaan, että tänään tehdään nyt sitten niin unilateraalisia selkäliikkeitä. Niin miksi vittu? No, mä en puhu mun kanavalla mistään. Ja siis joku muu sanoo, mutta ei voi muuta. Ei mun mielestä tuommoista ole, että kisojen jälkeen, mikä sana sulla oli? Palautellaan kroppaa, totta helvetissä palautellaan. No joo, mutta en mä voi sanoa tolla tavalla, koska mä reenasin ihan normaalisti. Et sä treenannut normaalisti. Niin, et sä treenannut, sä treenasit 80% teholla suurin piirtein. Ei me menty mitään, kauan mentiin sillä mukaan. 6 viikkoa. No en nyt tiedä. Kyllä minä muistan nämä ajat. Niin. Mutta en mä ainakaan halua tollain sanoa. No ei sitä tarvitse sanoa sitä ollenkaan. Mulla oli siihen vaan sanottavaa, mutta ei sitä tarvitse sanoa. Niin kuin huomaatte, niin Villekin on aika herkillä tässä. Mutta tämmöisiä ajatuksia, fiiliksiä ja sanotaanko, että toisaalta niin kuin hauskaa se, että ja naurattaakin se, että kun asiat on hyvin, niin miksi on sitten näin herkillä, mutta näin se vaan on ja näin se menee. Tyhjennystreenille menossa ja kuvataan vähän sitä matskua, koska jalkatreeni, niin mä skippaan sen ja sitten... Yllätys. No mä hyvin jalkoja kyllä treenannut. No oot joo. Illalla sitten teen varmaan kevyen reenin sun kanssa. Mä teen ihan samalla tavalla, vaikka ei mun täytyisi mitään tyhjennystreeniä tehdä, mutta... Tähän poikkeaa nyt ihan normaalitreeneistä ihan niinku tyystin, että nyt tehdään alakroppa, yläkroppa reenejä. Tuosta on pakko ottaa nyt tuosta autosta kuvaa. Ja tästä. Mä lähetän ton Jussille ton kuvan. Ville, kun se kuvaa noita autoja, niin se aina näkee jonkun vähän erikoisen auton, niin kamera, ja sitten se tekee sen oikein niinku zoomaa niitä täällä. Totta kai se täytyy katsoa. No vähän niin, että no... Mun ei tuolla härmässä kauheasti näe mitään. No ei, jos on puhelin täällä jotenkin autovideoita, niin... No ei mulla niitä nyt hirveän paljon. No on! No nyt tuli vähän värikylän joukkoon. Ei tullut. Kyllä tää on ihan joka päivästä. Mut kyllä mun autohaippi on kyllä vaihtoa. Ei tarvi olla enää... No ei, mutta miksi käytännöllisyys. No kato, kun nostalgiset fiilikset tulee urheiluautoista. Niin. Porscheihin mä oon heikkona edelleenkin.
Porsche on mun heikkous. Jos tulee Porsche vastaan jossain, niin kyllä varmasti Joo, ja sitten mun mielestä mikä on oikeesti, siis mä oon niinku välillä nolottanut. Siis kun tuo lähtee, jos ajetaan autoparkkiin, ja se näkee jonkun hieno auto, niin hän menee ihan sen auton luokse ja siitä ottaa valokuvan tai jonkun video. Niin vähän, että hei, täällä on muitakin ihmisiä, että sä tollain voit tehdä. Se on car spotting, minä olen autospottaja. No oot, mutta vähän niinku vois jotenkin sillä sievemmin. No kyllähän lintupongarikin kuvaa lintuja ihan avoimesti. No joo, et sä mikään pongari. Jees, Suomen ylpeys. Meillä on täällä gängi koossa. Champ, how are you? Thank you, thanks. Everything good? And good luck. Yeah, same to you. Yeah, let me hear you holler. Yeah, and then pop your collar, come on. I'm give a call to the wild. Where are my thugs at? Thank you. Yo, where all my hustlers at? I'm spreading love all over the map. Bounce your elbows, low lows, lift the back, hit the 3-wheel. East Coast riders ride spree wheel. Down south, get your syrup and lace your gill. All the women, pop that thing for real. Drop game, we all players. In Atlanta free will, all coast sip Henny. Straight out the fifth, all coast sip Belvy. Let's all get ripped. Yeah, where my soldiers, where my ducksters, where my riders, where my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. Where are my soldiers, where are my ducksters, where are my riders, where are my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. When I pull up to the club, I go straight to the bar. And I'm looking like a ghetto superstar. Chicken heads are wondering who I be. They wanna holler at me, I'm in VIP. The only birds I deal with is the ones I flip. And it's money over women, I stick to the script. If you're feeling me, start popping your collar. If you're feeling me, let me hear you holler. Come on, where my soldiers, where my dumpsters, where my riders, where my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. Where are my soldiers, where are my dumpsters, where are my riders, where are my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. Bounce. Pop my collar on dubs and up. Yo, where my soldiers, where my dumpsters, where my riders, where my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. Where are my soldiers, where are my dumpsters, where are my riders, where are my hustlers. Who get dollars, who pop collars. And if you feel me, let me hear you holler. Yeah, and then pop your collar, come on. I'm give a call to the wild. Yes. Where are my Joo, thugs niin at? tässä on mainittu, niin kaikki on nyt tosi eriltä tuntuvaa. Ja huomenna sitten alkaa tankkailu. Ja mitä fiiliksiä se tankkailu herättää, niin ei pelota, koska tiedän, että se tankkausmiemaa tekee hyvää. Ja me pelataan tää niin safetysti, että sen takia meillä on tämmönen 3 päivän rypistys tässä, että että jos jostain syystä spillaisi yli, niin se on kuitenkin päiviä sitten aikaa tasoitella. Niin, tai jos jostain syystä jäisi vajaaksi, niin jos päivää Niin, aikaa, sitten kyllä, silloin sitten totta täyteeksi. kai sekin ei aina Molempi tarvitse ajatella sopii. sitä, niin, kyllä, että sitten jos jää vajaaksi tankkaus, niin on taas sitten varaa tankkailla lisää. Niin tälleen on tosi semmonen luotettava tapa toimia ja tehdä, Näin on tehty. 3 kisaa kyllä. onnistuttu. Ja tiedän, että Moni tekee. tosi moni tekee tällä tavalla. Huomennakin 1500 grammaa tullaan
ainakin hiilareita ämppäämään. 7500 kaloria. Niin se on helvetin iso määrä, mutta se on vetty aikaisemminkin tuttua juttua. Kroppa imee hyvin vastaan, niin sekin kertoo kyllä sen, että kyllä se hiilari menee sinne. Niin, ja se on tiettyjä ruoka-aineita, mitkä me tiedetään, että Niin, joo. ei sitä niinku tukoteta millään niinku pastalla ja kanalla. Ei, joo. Et tietyt ruoka-aineet, mitä käytetään, ne on hyvin sekattu ja katsottu, sopii omalle vatsalle. Ja ruoansulatukset. Kyllä. Niin, kyllähän se illalla on sitten maha pystyssä, kun on ämpännyt ruokaa, mutta taaskin se, että kun tiedetään, että tämä on tavallaan semmoinen niin kuin pakollinen juttu, että saadaan kroppa täytettyä niin kuin paineiseksi ja haetaan sitä kisakuntoa tässä pikkuhiljaa. Ja se täytyy tehdä noi tankkaukset, ei sinne voi ihan mennä lavalle kuitenkaan ihan niin kuin nahkakasana. Just niin kuin vertailtiin aiempien kisojen niin kuin videoita ja kuvia, mitä on samaan aikaan otettu, ja niin kyllähän tässä niin kuin huikea ero on nyt niin kuin on. siihen tilanteeseen. Kyllä. Tämä rasvattomampi. Huomattavasti. Ja näin ollen sitten myös niin kuin pitelee vähemmän nestettäkin, että ihon alla ei siellä hirveästi. Tilanne on niin toinen nyt kuin aiemmin. Kyllä. Sitä täytyy nyt vähän katsoa niin eri silmiin. Et ennen se on ollut siis niinku ihan paineeton kaikkinensa. Lihaspaineet on ihan täysin finaalissa. Niin jo. Nyt se tilanne on toisin. Kyllä. Muuttaa niin pelihenkeä aika paljon. On. Parempaan suuntaan. Ja ehkä myöskin se, että kun ne lihaspaineet on tällä hetkellä tosi hyvät, vaikka sitä glykogeeni sen tuomaa painetta ei oo, niin tietyllä tapaa olo tuntuu aika vähän niin kuin liian isolta siihen, mitä on tottunut. Että yleensä tässä kohtaa sä oot ollut sellainen niin kuin paineeton, ei lihaspainetta, ei mitään. Niin ja olo on ollut semmoinen niin kuin pieni ja semmoinen, että jos joku puhaltaa niin lennät. Tyhjiin nimetty vakuumi. Just semmoinen. Niin nyt sitten fiilis on kyllä eri. Mielenkiinnolla odottelee sitä, kun se tankkaus rupeaa sitten niin tuottaa tulosta siinä ja sitä rupeaa näkemään oikein konkreettisesti, koska tän eteen tässä ollaan väännetty nyt aika helvetin pitkään. Arvaten naurattavaa. Niin, kyllä. Tämä on viime kauden päätöksestä asti on niin väännetty niin Satalasissa. Niin. Ainahan me väännetään Satalasissa, mutta niin se on tietynlainen konkreettinen niin päämäärä ja suunnitelma, semmoinen niin ihan selkeät niin pläänit ollut koko aika. Ja selkeät pläänit on myös sitten seuraavillekin olympioiden jälkeisellä ajalla, että eihän me niin pysähdytä hetkeksikään sen jälkeen, että sitten otetaan kaikki iloidet. Kyllä. Ville tuossa paraikaa nyt vääntää minun huomisia syömisiä. Huomisia ja keskiviikkoisia ja torstaisia. Kyllä, mutta palaa kertaansa, eli huomisesta, eli nyt on tiistaista lähdetään. Seuraavana. Tää on tarkkaa hommaa. Sanoppa joku luku sieltä. Tää on niin tarkkaakin, että 275 grammaa, 147 grammaa, 283 grammaa, 44 grammaa. Tää on just laskettu ja Rami on laskenut määrät ja Ville sitten tekee tälleen puhtaaksi, kirjoittaa mulle noin ja niin kuin sanottu niin noita, tai täällä on vaihtoehtoja, niin vähän valitaan näistä semmosia oikeita vaihtoehtoja. Mielekkäitä. Niin ja sitten tietenkin tää nyt on tämmönen niin kuin alustava, mikä saattaa hiukka jossain kohtaa sitten, mutta meillä on täällä pelivarakkoja sitten niin tarvittaville muutoksille. Kyllä. Näin on. Alustavat pläänit meillä on oikeastaan jokaisessa tekemisessä, mitä me tehdään, niin meillä on selkeä plääni, mitä tehdään, mutta niin kuin totta kai tilanteet voi muuttua, niin eletään niiden muuttujien mukaan sitten. Mutta se, että aina täytyy olla joku suunnitelma, selvät sävelet koko tiimillä, että punainen lanka on selvillä. Ja tää on tarkkaan laskettu sellainen, että täällä ei parane tehdä näppivirheitä. Ei. Joo, kyllä. Että jos semmoista toisaalta oikeasti, että jos Ville laittaa tänne yhden väärän luun, niin se menee vituksi. Se menee vituille, tai sitten jos mä annan Raville väärää informaatiota Paulan kunnosta, niin se menee vituille. Niin jo. Rami tekee Suomen päässä laskuvirheen, niin vituksi menee. Niin sekin on. Minä kokkaan väärin, niin vituksi menee. Eli tavallaan se, että tässä taas kaikkien kolmen panostus ja oikeasti tarkkuus, niin niitä kysytään nyt.
Niin, ja se tarvii sen takia, että ehkä vähän hermoja kiristääkin välillä, kun tää on niin helvetin, tiiäksä, ei tässä niinku varaa Niin. tässä ei varaa niinku inhimillisillekin virheille. Ei, tässä niinku Ei se on, oo tää on varaa niinku, oikeesti. niin jo. Kyllä, näin se on. Kyllä, mutta hommat toimii ja tältä näyttää muun muassa vaikka sitten aamuateria, niin oikein peitetään vittumaisesti. Tässä oikeastaan niinku sitten, Tienestä rullaa sivutolkulla. kyllä. Sitten mua helpottaa ihan suunnattomasti se, että mulle vaan niinku lätkästään se, että ateria 1 on tämä, ateria 2 on tämä. Määrät on siinä, mä sitten teen ja valmistan ja syön. Mutta se, että jos mä itse lähteä puljaamaan ja miettimään tuota, mitä Ville tekee, niin ei, se ressaa mua. Niin ollaan koettu tää tälleen hyväksi, että jaotellaan. Kaikki on niinku mukana tässä tietyllä tappaa ja se tuo itselle rauhaa siihen, että mun ei tarvitse niinku ressata sitten niinku noista laskelmista ja noista. Niin mutta tää vaatii myöskin sen, että kaikki luottaa kaikkiin. Rami luottaa siihen, että me täällä tehdään hommat oikein. Että Ville osaa perkata mulle ne tärkeät asiat. Minä sit vaan teen ja näin se homma etenee. Nyt on niinku helvetin hyvä tilanne, niinku siis todella hyvä tilanne, että niinku, nyt kun se kroppa on rasvaton, New Yorkissa se ei ollut rasvaton, siellä oli New Yorkissa niinku, Läski. voisi sanoa, että niinku melkein off-season kunnossa, jos tähän verrataan. Niin. Ja, eli se on todella rasvaton se kroppa. Siellä näkyy säikeet niinku semmoisissa paikoissa, missä ne ei ole näkynyt niinku 3 edelliskisassa edes viimeistelyn kuivauksen jälkeen. Ja nyt kun se lihasglykogeeni tankataan, se lihas täyttyy, se painaa sitä nahkaa vasten, se kiristää vielä enemmän sitä. Ja sieltä se kaikki ripaus sitä vettä, mitä siellä ihon alla on, niin ne heivataan nyt tulevana 3 päivän aikana helvettyyn. Ja tullaan saamaan niinku sit paras mahdollinen kunto sinne niinku olympiaan. Kyllä. Ja sitten meillä on vielä se, se kuivauspäivä ja kuivausprotokollat sitten vielä siihen omana juttuna. Joo, meillä on ihan pommin varma pläni. Niin Et nyt oikeastaan niin on 2 päivää semmoista rehellistä tankkausta ja 1 päivä on sitten niinku se kuivauspäivä. Tasauspäivä niin sanotusti. Mutta mitä oot mieltä ihan tämmönen niinku... Ja siis kyllähän sekin toki siis kuivaa sitä kroppaa, kun sitä hiilaria ruvetaan ajaa. Tämä oli just sanomassa, että niinku, tää on niinku oikeesti multa kysymys sulle, että niinku vaikka se huominen päivä, että vaikka mä ämpäästään hiilari ihan perkeleesti, niin pitäisikö ne samalla kuivata? Kuivaa. Hiilari sitoo nestettä itteensä ja se ajetaan sinne oikeaan paikkaan, lihaksen sisään. Niin kyllähän se imasee sen pintanesteen tai sen nesteen siitä ihon alta. Niin kun, mä luulen, että se on ensimmäisen tankkauspäivän jälkeen kuivempi, mitä se oli Chicagossa ja Tampassa ja Texasissa. Kuivauksen jälkeen. Meidän se varsinaista kuivausta, että sitten kun se vielä niin kuivataan se kroppa, niin tää on vähän helvetin mielenkiintoista nähdä ja odottaa, että millainen niin kondis me saadaan kaivettua sieltä. Joo, ja sitten niinku tavallaan se, että miksi se lihassolu ei ole ollut niin täynnä sitten noissa kisoissa, niin ihan sen takia, että tommoset kisat back to back, niin kisaperän jälkeensä, niin kyllähän niissä kerkee sen kropan niin kun taas saada sen kisakuntoon, mutta kyllähän se kroppa ottaa osumaan, kun sitä heivataan ja huojataan ja veivataan ja väännetään. Niin nyt sitten kun tosiaan fresh startti tavallaan tähän kisavalmistukseen, viimeistelyneen, päivineen, kaikkineen, niin onhan tää nyt ihan eri. Nyt me ollaan tuossa just yksi naiskehorakentaja tsekkaili tuossa kanssa vähän kondista, niin justiin puhuttiin siitä, että nyt on meillä on nyt fresh startti tähän viimeistelyyn, big weekin tähän Mutta on ollut itselle tosi erilainen, tosi erilainen. On, ja sitten ehkä itselle tosi vaikea, että kun se lihassolu on täynnä, niin on vähän tietyllä tapaa semmoinen paineinen ja raskas olo, kun sä oot tottunut siihen, että ennen Chicagoa, Tampaa, Texasta sä oot semmoinen oravan nahka, mikä tuolla lähtee tuulen mukana lentoon. Et kun nyt ei ole sitä oloa, niin tuntuu se, että mun myöskin se glykogeeni on täynnä. Niin se ei taas pidä paikkaansa. Sehän tässä taas sitten luo sillain mulle taas sitä haasteen ja taas sitten mun haasteen myötä se luo Ramille haasteen, kun
ei enää oikein niinku riitä se, että mitä mä näen, kun en mä niinku näe sitä, kun en mä pysty näkemään sen lihaksen sisään, että onko se glykogeeni sieltä, millä asteella se täyttö siellä niinku on. Mut sen takia on eri mittarit, mitä... Sitten vähän tehdään erilaisia temppuja, millä me päästään pikkusen ehkä analysoimaan sitä. Ja sitten tosiaan toi Paulan kroppa tietenkin tutuksi tässä tullut aika hyvin. Niin, mutta onko sulla nyt sellainen fiilis, että se kroppa on oikeasti glykogeenista tyhjä? On se. Kyllä se Kyllä se rupeaa olemaan. Koetapa tostakin. Tämähän on ihan pehmeä. Niin jo. Kyllä se rupeaa olemaan. Tämähän on ihan merkittävä ero niin eiliseen. Ihan siis niin huikea. Ja sen kyllä se nyt huomasikin jo, siis niin ihan silminkin sen näki nyt jo. Mutta siis sillä tavalla hämmentävää, että jos sä nyt vetäisit niin tosta värit päälle, voisi jopa olla parempi kunto, mitä oli vaikka esimerkiksi Tampassa tai... No mä sanon, että parempi kunto ainakin on vaikka New Yorkissa. No heittämällä, sähän olit New Yorkissa lihalla. Eikö Tampassa ollut kuitenkin ihan hyvä kunto? Oli, mutta jos verrataan sitä, että sä oot kuivempi sä nyt oot kuin Tampassa. On, helvetin paljon semmoinen. Kuulet sulla on pakarassa nyt, mitä Tampassa on. Onko mä nyt kaikista kuivin mitä ikinä? Oot, heittämällä. Mä karttaan. Kato, mä oon kääntymässä, että mä en viitti vaihtaa kaistaa katsomatta taustapeiliin. Ja siis tää tilanne on nyt vaan tällä hetkellä, tää on niin optimaalinen, kun se vaan olla ja voi. Et meidän ei tarvii niin varsinaisesti murehtia mistään. Me tiedetään ihan tasan tarkkaan, että mitä meidän pitää tehdä. Eikä te, ei meillä ole mitään ihmeellisyyksiä. Että totta kai siis sehän tässä nyt on se juttu, että vähän mä rupeaa itsellä mulla kiristää hermoa varmaan sen takia, kun tuossa joutuu olemaan niin helvetin tarkka kaikkien asiat, kun ei mun Rami ei voi tehdä ensimmäistäkään inhimillistä virhettä, minä en voi tehdä ensimmäistäkään inhimillistä virhettä, kun ne kaikki sitten ne näkyy sitten meillä siinä lopputuloksessa, että pitää olla aivan saatanan tarkka kaikkien asioiden kanssa. Ville, musta tuntuu siltä, että Ville aina sitten havahtuu siihen, että ei vitsi, että tässähän kisat lähenee, kun sen pitää jotain konkreettista tehdä. Esimerkiksi tänään, kun se alkoi mulle sitä noita huomisen syömisiä, niin huomas siitä, että sä heti muutuit vähän sellainen jännittyneemmäksi minun mielestä. Niin musta tuntuu, että sä tarvit joku semmoisen konkreettisen jutun, että sä ymmärrät sen, että ei helvetti kyllä. Että tässä oikeasti tässä lähdetään just nyt tekemään tätä hommaa. Niin. Että sä kuntoja katsellut vaikka kuinka. Mut nyt sitten nämä viimeiset... Tässä on monta kuukautta, mehän ollaan monitoroitu ja katseltu tätä jo Emprosta lähtien. Kyllä. Tosi paljonhan tätä niin, tavallaan tuttua juttua se, mutta sitten taas nämä konkreettiset jutut, kun aletaankin vielä miettimään ja laskemaan ja pohtimaan, niin musta tuntuu, että sä tarvit aina sen. Mutta totta kai se kunnon seuraaminenkin nyt sillä tavalla enemmänhän sitä joutuu nyt tekemään. On totta kai. Siis kyllähän ja tarkempaa ja viimeisen päälle ja katsoo joka saatana Tuossa Suomessakin se riitti vielä se, että sitä sen kunnon katsoi aamulla ja katsoi treenin jälkeen sitten, mutta nyt sitä katsellaan koko aika pitkin päivää ja ihan koko aika, koska kuitenkin pienet asiat vaikuttaa ja nyt ollaan kuitenkin siinä tilanteessa, että nyt ei hirveästi nyt ei voi missata yhtään mitään. Kyllä. Näin on. Helvetin mielenkiintoista ja hienoa. On joo. Ja sitten vielä toi olympia, tuossa justiin tänään mietin sitä, että millä nitroilla se vetää läpi, kun se pre-judging on jo noissa kisoissa se on jo jumalattoman jännittävä, mutta sitten kun noissa normi pro-kisoissa, niin totta kai sinne finaaliinkin aina ei sinne paskana mennä, että pyritään sinnekin sitä kuntoa parantamaan, mutta kun normi pro-kisoissa ei sitä finaalia millään tavalla enää pisteytetä. Toki sinne se paras kunto lähdetään hakemaan, mutta nyt ollaan semmoisen edessä kuitenkin, että se finaalikin pisteytetään. Siellä jaetaan joka helvetin siitä hetkestä, kun Paula sinne lavalle astuu ja siitä hetkestä, kun se poistuu sitten viimeisen kerran pois, niin joka ikinen asia merkkaa siinä välillä. Et nyt ei voi enää mennä finaaliin kanssa sillä vaan, että mennäänpä nyt näyttäytyy, kun siellä finaalissa ollaan. Niin siellä finaalissa taistellaan ihan yhtä lailla asioista kuin pre-judgingissa. Hyvää huomenta. Se on ensimmäinen tankkauspäivä. Kunto on katsottu. Paino on oikeastaan alin ikinä, mitä se on ollut ennen tankkausta. Ei ole. Onko ikinä ollut näin alin? On, sulla on todellakin ottaa siis niin ennen tankkausta. Niin. Niin ei varmaan ennen tankkausta, mutta niin on, joo, mutta että nyt... On, mutta siis että parikin kiloa alempana käynyt. On, mutta että ennen tankkausta, että nyt on nyt on kroppa ainakin tyhjä. On siis, nyt on semmoinen paino, me asetettiin semmoinen aika kunnianhimoinen lukema, että jos me siihen päästään, niin sitten on ainakin ihan täydellinen tilanne ja siihen päästiin. Kyllä. Täysin grammalla. Niin, joo, ihan just eikä melkein. Niin.
Ville tuumas, että kunto on tyhjä kuin Turusen pyssy. Tyhjä on todella tyhjä. On nyt niin pitää ollakin. Ja tänään saadaan sitten ladata siihen hiilaria oikein kunnolla kaupakuorma-ajalla. Kyllä. Huiviin ja sitten jatketaan huomenna samaa hommaa ja sitten jatketaan vielä torstaina samaa hommaa. Sillä että ollaan sitten perjantaina sitten Kireitä ja täysiä. parhaassa kunnossa ikinä. Näin on. Tää on plääni. Tästä alkaa meidän tankkauspäivä ja niin kuin huomaatte, otimme heti tämmöisen reilumman kattilan käyttöön, koska nyt käytetään enää pikkukattilaa. Tästä tulee siis mun aamupala. Oho. Lisää. Tämä menee siis ensimmäisellä aterialla. Olen hommannut tämmösen puntarin ihan, että tulee niinku just eikä melkein. Vielä vähän. On coachit tyytyväisiä, kun mä jätin saatana. Nyt! Se on siinä. Tästä lähtee tankkauspäivä numero 1. No niin, tässä on nyt ensimmäinen ateria valmiina. Ja tämähän ei ole mikään lautanen, vaan tää on tämmönen niin kuin uunivuoka. Joo. Kauhean. Niin tämän mä sekoitan. Täällä on kaikki laskettu grammalleen. Täällä on tämmönen ohjeistus, niin siitäpä sitten. Eli siinä on nyt sitten se 337 grammaa. Ja se on niinku raakapaino cream of rice, eli se on täysin vastaava raakapaino kuin vaikka riisissä, eli 337 grammaa. Se on aika monen. Ja tähän sitten kaikki muukin vielä päälle, mutta ja lähtee. Ja näitä tulee sitten lähtökohtaisesti tänään niin kuin useampia kappaleita. Kyllä. Ja sitten toista ateriaa. Ja tässä on nyt 329 grammaa cream of ricea. Sitten tää on nyt ateria 3. Ja tässä on 329 grammaa cream of rice. No mitäs tänne kuuluu? Ei kai vaan töki. Kolmas ateria ja tökki ihan vitusti. No on se nyt kumma, kun ei vielä kiloa mennyt napiskoon ja nyt tökkii. No on tässä on vielä niinku 36. No niin, ihan ei ole kiloa vielä mennyt ja nyt rupeaa riimafrassi niin tökkiä. Mä veikkaan, että nyt tää niinku tankkaus tuntuu jotenkin vähän vaikeammalta. Jotenkin tosi erilaiselta. Niin tämä koko valmistautuminen on tuntunut tosi erilaiselta. Mä luulen, että yksi syy siihen on se, että tässä ollaan kuitenkin niin kuin menty aika korkealla kaloreilla pitemmän aikaa, kun ollaan pystytty ylläpitämään sitä kuntoa. Se, että sä et ole joutunut niin vedättämään niin paljon, että sä et joutunut vedättämään aikaisempiin kisoihin, koska sä et ollut kunnossa. Niin se, että ehkä se, vaikka sä oot lihasglykogeneilta oot ihan yhtä tyhjä, mitä oot ollut ennen noita aikaisempia kisoja, mutta se, että sä et ole vedättänyt niin paljon. Niin sä oot syönyt kuitenkin tässä. Ja sitten ehkä myöskin niinku se, että ehkä ne tankkaukset ennen, että ne on ollut hyviä, mutta kun mulla on ollut rasvaa, niin se kunto on näyttänyt siltä, että se on niinku täynnä, mutta silti niinku rasvanen, tiedätkö, tietyllä tapaa. Ja sitten tavallaan vähän sellainen paineeton. Et nyt kun me saadaan tää kaikki niinku sellainen kombinaatio kuntoon, niin että ei ole sitä, että mä en pysty syömään, vaan mun maha on täynnä. On täällä tää. Niin. Ei vaan. Ei sitten enää ole kauheasti jäljellä. Ehkä joku 70%. Lohduttiko? Joo, ja sitten seuraava ottaa tuolla. Niin, seuraava nyt on pari tunnin päästä. Niin. Mutta se on it is what it is. Ei tarvinnut mahda mitään. Ei mahda mitään. Ei muuta kuin ääntä kohti. Näin joo. Onko hyvä olla? Ei ole hyvä olla. Ei. Pakko vielä happihyppelyä, että pystyy syömään. Mutta sanotaanko näin, että mitenhän sitä oloa voisi edes kuvata? Sellainen, että saa melkein kun pyörryttää, oksettaa, mahan pinkiän täynnä. Ja sitten kaikki noi tankkausruot aletaan ihan niinku makean puoleeseen. Sitten kun sä söit kuivalihaa tuossa vieressä, niin vittu, että oli suussa niin semmoista, ai vitsi, että saisinpa minäkin. Rupesko napsaa suussa? No tekis mieli ottaa niin saatanan suolasta. Mut se on tämmöstä
Siis hirvittää katsoa kuntoa sen takia kun maha on niin vitun pystyssä. Oikein niinku semmonen läskipossu olo. Ei, mutta mä tiedän, että se kunto on mennyt eteenpäin aika reilusti, niin tää on nyt ihan hyvä semmonen konkreettinen tsekki, niin Paula saa sitä puhtia noihin viimeisiin eväisiin vähän, että Kyllä mä tossa ajattelin ihan oikeesti, että kyllä tää on niinku hullua homma, että tammikuusta asti odotettu niinku näitä hetkiä. Että ei se vaan oo siis tavallaan sit kisa, vaan tää on niinku kaikki tämän kisan ympärillä tapahtuva juttu. Missä ne on? tuo. Juttu mikä tässä on, niin tätä ollaan odotettu. Nyt sitten oksettaa. Ei se mitään. Ja sit toki se, että niinku sekin vielä, että tässä muutama päivä ollaan tyhjennetty roppaa, nyt sitten täytetään, niin otetaan. I'm give a call to the wild. Where are my thugs at? Yo, where are my hustlers at? I'm spreading love all over the map. Bounce your elbows, low lows, lift your back, hit the 3-wheel. Thank you! Oh, wow! Nice. Perfect. Yeah. Yep. Oh! Thank you so You like much. it? Oh yeah. How are you feeling? Yeah? Ready? Yeah. Yeah? That one is so good. I love that. Hell yeah. Perfect. It's nice. Yeah. It's so good.